Moi! Hei! Suunnitteletko muuttua uuteen kaupunkiin? Tai kenties purat jo muuttolaatikoitasi täällä? Uusi kaupunki eli tuttujen kesken UKI ei ole ainoastaan historiallinen merikaupunki, vaan yhteisöllinen ja aktiivinen kotipaikka, joka mahdollistaa sujuvan arjen monessa eri elämäntilanteessa. Monipuoliset palvelut, lyhyet välimatkat ja erinomaiset vapaa-ajan viettomahdollisuudet jättävät aikaa arjen tärkeisiin hetkiin. Tänne kannattaa siis oikeasti muuttaa. That's true. Uusikaupunki is a very lively town with an active community. If you're considering moving here, you've got to check out the Muuttajan UKI app with its excellent benefits. Uutena uusikaupunkilaisena saat roppakaupalla rahanarvoisia etuja lataamalla käyttöösi Muuttajan UKI-sovelluksen. Uuden kaupungin muuttajaedut ovat paikallisten yritysten hieno tapa toivottaa sinut tervetulleeksi uuteen kotikaupunkiisi. Samalla pääset tutustumaan kaupungin erinomaisiin palveluihin. Tämä muuttajien oma sovellus kokoaa valtavan määrän uusikaupunkilaisten yritysten etuja kaupunkiin muuttaneille. Edut ovat voimassa vuoden ajan sovelluksen aktivoinnista. Kaikki edut ja niitä myöntävät yritykset löydät Muuttajan UKI-sovelluksesta, joka on ladattavissa ilmaiseksi sovelluskaupasta. Etuja myöntävät yritykset tunnistat katukuvassa kätevästi liikkeistä löytyvästä Muuttajan UKI-tarrasta. Erilaisia etuja saat esimerkiksi paikallisten tapahtumien lipuista, kaupoista, ravintoloista, erilaisista harrasteista ja monista muista palveluista. Sovelluksessa on sekä pysyviä että kertaluonteisia etuja. Edut löydät sovelluksesta kätevästi toimialan, hakusanan tai yrityksen nimen mukaan. Muutettuasi uuteen kaupunkiin sinulle toimitetaan sovelluksen aktivointitunnukset. Näillä tunnuksilla pääset kirjautumaan sovellukseen ja aktivoimaan samalla oman digitaalisen muuttajakorttisi. Kertaedut lunastetaan yrityksissä kätevästi painamalla sovelluksessa edun kohdalla näkyvää käytä etupainiketta. With the Muuttajan UKI app, you get access to versatile benefits from tickets to local events, shops, restaurants, various hobbies and many other services. After moving to Uusikaupunki, you will be provided with application activation codes. With the app, you can get to know your new hometown and its services easily and of course, save money. Kun muutat uuteen kaupunkiin, sinun kannattaa ehdottomasti hyödyntää tätä uusille uusikaupunkilaisille tarkoitettua sovellusta. Sen avulla pääset tutustumaan uuteen kotikaupunkiisi ja sen monipuoliseen palvelutarjontaan. Ja säästät rutkasti rahaa. Lataa sovellus ja hyödynnä omat etusi. Se todella kannattaa. Lämpimästi tervetuloa uuteen kaupunkiin!